What's that now? Don't like the cold? Can't stay in today. We have a ritual to perform, you and I. Here. Wear this. It belonged to my daughter. Good. Today, I speak your name, girl. But will the goddess speak it back? Normally, it would be the mother who declares, if you had one. The whole village would attend, and matriarchs perform the ritual. But we are outcasts. Even so, we keep the tribe's rituals. Otherwise, we might become like the faithless old ones who turned their backs on the goddess. But their wickedness doomed them. To us, we're left the splendors of creation, beasts of air, water, earth, and steel. It is one thing to hunt a beast, another to hunt a machine. You must be humble and respect their power. I will teach you this one day. Matriarch Tirsa. What is she doing here? Does she mean to forbid the ritual? No, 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 off your knees. It's nearly time. And yes, you may speak to me. You came to bless the naming. Have not 6 months gone by since we entrusted her to you? But we are outcasts. You by choice, and she, well... I am a High Matriarch, Rost. I bless whom I choose. Then you honor us. Yes, yes, now go, and be ready to declare. Go! All Mother, this child needs a name by which to know her. That your love may warm her life as the rising sun warms all the earth. Speak her name! And so her name is blessed. Stop this at once! What have you done? I've blessed the naming of a child. Stubborn woman, you call that curse a child? What did she tell you about his birth, outcast? Answer! I've done only what you asked. To raise it, yes. We said nothing of love. Enough! And you, blessing its name like it was one of the I know my duty to them. Tribe. And to you. Without consultation. Oh, I'm here. And wherever you go, I will follow. No aika sirkuksen pistivät pystyy ihan siitä, että annetaan lapselle nimi. Come on.
Horizon Zero Dawn. Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä. Ja uusi peli. Varmasti teistä, mä ainakin toivon, että suurin osa on kuullut tästä, koska jos te ette ole kuullut, niin en mä tiedä. Mä en tiennyt, että ihmisiä oikeasti asuu kiven alla Suomessa vielä. Testataan ja tsekataan vähän, minkälainen tää on. Jos ette tiennyt, niin Horizon Zero Dawn on Guerrilla Gamesin peli. Ja kyseiset herrat siis on tehnyt Killzone-sarjan. Ja tää on, ainakin mitä mä tiedän, niin ensimmäinen ei Killzone-peli niiltä. Joten mä ite niinku on aika niinku täpinöissä. Mä haluun nähdä, mihin ne ihmiset pystyy, koska mä tykkään Killzone-sarjasta tosi paljon. Ja pelataan ihan normaalilla vaan. Ei juma, mustikoita. Oh, that's a lot of berries. You're quite the gatherer, aren't you, little bast? Now go and see if you can find some more. Hmm? Viedäks me Isukille vähän marjoja? Well done, that's a good boy. Children, come with me. She's an outcast to be shunned. Ai, hitto vie. Oh, come on. Hei. Lapset, tulkaa pois. Meidän uskonto sanoo, että tätä tyttöä pitää välttää. Ihan pakko. Wow. Until Dawn 2. Kuusivuotias tällä hetkellä. Jaa. All right, saa nähdä kuinka atleettisia me ollaan. Vähän näyttää siis siltä, että ihmiskunta on mennyt kait vahingossa painamaan reset-nappia ja nyt kaikki niiden luomukset on niinku eläimiä ja ihmiset vähän niinku aloittaa alusta. Ja ikävä kyllä, se meinaa justiinsa sitä, että uskontoakin aletaan pitämään vähän liian suuressa asemassa ehkä. Metallimaailman raunio, yksi vanhoista. Siinä alussa justiinsa puhuu, että the old ones who turned their backs on gods. Varmaan justiinsa puhuu NS meistä. Että niinku tiede sun muu tuli niin niinku voimakkaaksi sun muu uskonto unohdettiin kokonaan, niin yhtäkkiä robotti dinosauruksia. Mikä kyllä meinaa sitä, että tieteessä päästiin pitkälle, mutta Ross said never go in places like this. Mutta joku teki jotain väärin. Jep. Tiedä sitten, että kuinka pitkälle niinku tulevaisuuteen tämä peli sijoittuu. Pirun nätiltä tää kyllä näyttää. Guerrilla Games on aina, ne on ollut aika velhoja justiinsa tonne niinku PlayStationin arkkitehtuurin kanssa, koska Killzone 1, olkoot pelinä nyt mitä on, niin on silti PS2-peliksi todella nätti. Ja totta kai Killzone 2, 3 ja Shadowfall, nehän on ihan uskomattoman hyvän näköisiä pelejä. Myöskin Killzone Mercenary PlayStation Vitalla. Joku on delassu. Oh damn. There's something shiny there. Okay.
Joo, eiköhän se ole kuollut. En usko, että se on hyppäämässä siitä ylös enää. Jonkin sortin futuristinen handsferilaite. Mitä? Fokus. Niin tää taitaa näyttää niinku... No selvästikin tää niinku näyttää meille nähtävästi niinku elektroniset laitteet tai niitten tämmöset NS, miten se sanois, ehkä muistot. Niinku että tossa on ollut tommonen laite joskus. Elektronisia muistoja. En nyt keksi parempaa termiä sille tällä hetkellä. Maybe this device I found can help. Mikäs tuolla on? A shape. It's connected to the door somehow. Koodikeskus. Varmennettu salausportti holografisella näytöllä. Tiedot näyttävät lähistön hololuukkojen vaatimat asetukset. Näkeeks niinku Eila on nää kaikki tekstit ja ymmärtää mitä se tarkoittaa. Vahvistettu platina yli. Voinko mä... Ups. Voinko mä... tuolla. Okei. Okay. Hetkinen, onko toi rotta muuten niinku... Onko se joku sähkörotta? Ehkä se selviää. Ei. Merkitse kohde. Se on vaan rotta. Kertooks tässä joku mulle niinku, että mihin suuntaan? Hetkinen, itse asiassa. Okei, toi näyttää, että se olisi niinku alaspäin. Changed color. Joo, toi koodikeskus näytti mulle siis, että mihin tota pitää kääntää. Pitää pitää se mielessä, mä veikkaan, että niistä tulee pikkasen vaikeampia myöhemmin. En ratta. The door changed color too. It did it. All right. Master hacker. Onks tässä jotain? Näyttäis olevan joku audiohomma. Onks sille tehdä jotain? Ei kai. No, X on hyppy. On jotenkin... Tässä juoksemisessa tuntuu olevan joku vähän jännä, mutta siihen periaatteessa näissä peleissä on totuttu jo, että liikkumisessa on aina joku semmoinen pieni outo juttu. Kyllä siihen tottuu. What's that? Taas joku, joka on kuollut. Skannaa laite. It's the best I can do. He's right behind you. Hi! Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Show me. Show me again. Best I can do. He's right behind you. Hi! Hi. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Jonkinlaisia niinku... Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man.
Ja sai 3D-hologrammipuheluita. Tää vehehän tekee ihan kaikkea. Kaikkea mitä keksit. Ja tää laite tekee sen. Eihän multa on jäänyt mitään. Se on vaan se rotan tagi, mikä tonne on jäänyt. Siinä oli se joku äänihomma, en mä tiedä. Oiskohan sen voinut tsekata nytte? No. Guess we'll never find out. Tonne kai pitää mennä, mutta mitä täällä on? Okei, tossa on nyt jotain, katsotaas. Onks mä... Aa, mun pitää vaan pitää niinku... Loki, Connor Chasson, Casson. Happy New Year, dear diary. Can you believe we actually celebrated last night? Well, 2066. Kind of. Director Evans invited everyone to gather in the community room. Don't know where she got the party hats, that was a ghoulish touch. So there we sit, watching the clock tick down to midnight, and I'm thinking, am I the only one who gets the symbolism of this? It might have been worth it if Skylar had gotten drunk again, but I seem to be a mistake she doesn't want to repeat. Jaa, datarappio, osittainen. Eli niinku maailman loppuko tuli 2066? Wow. Okei, tiettäkö, varmasti siellä joillakin on joskus ollut vähän niinku krapula aamu. Mä veikkaan, että toi jätkä just voitti. Toi on paha. Mitäs täällä on? Wow, what the fuck? Ääniloki datarappi on vakava. I saw them lining up in the community room. Like cattle in a slaughterhouse, but smiling at each other. Chana handing out meds, like being alive is some kind of... pain to be eased. Well, not me. I don't want to go quiet. I don't want to trail off. I want a period at the end of my life sentence, not an ellipsis. Hell, an exclamation mark. So if that upsets whoever finds this, too bad. I don't know anyone, anything anymore. Jaa, jäbä ampui itse. Nähtävästi näillä kaikilla oli tämmönen laite. Tosi yleinen juttu. Siis tappoks nää toisensa täällä? Tai joku tapatti nää, tai... Oli niinku juhlat ja ne päättyi siihen, että... Kys. Enköhän mä jotain varmaan missannut jo. Whatevs. Okei, tossa. Mä nyt kuuntelen näitä samalla. Tästä tulee varmasti vähän pidempi video, mutta se tuskin teitä haittaa, etenkin jos tää peli teitä kiinnostaa. Fuck itself. Ei opeteta pikkulapsille kirosanoja, come on. Ei vitussa. Tossakin on. Tässä on tää Skylar, mistä se yksi puhu. Nää taisi tietoisesti kuolla tänne. Mä oon itse nähnyt tosi vähän tästä pelistä, että mä näin vaan ne tyylisen ensimmäisen gameplay, mitä silloin koskaan tuli. Ja niinku mä oon jättänyt sitten siihen. Niin mä oon ihan ulapalla siitä, niinku, että mitä kaikkea tässä pelissä voi tehdä, mitä kaikkea tässä tapahtuu. Mia Seyed. Saanko mä kuunnella sen? Okei, okay, joo, joku laulaa. Maailma loppuu ja se on vitun jees! Maybe
what had just blossomed inside me, you know. It was just an instant, but I knew. I knew we'd be forever. Spoiler, ette kestänyt. Sun raatos on kyllä aika vanha. Katotaas. Ja täällä on lisää. Nää on niinku näitten kaikkien viimeiset ajatukset tai jotain. Jackson Fry. Okei, selvä. Anything else? Tämmöstä näyttää siltä, että täällä olisi ihan saatanan kylmä. Yeah, buddy. Down here. Oh, mother be praised. Come, girl. Take my hand. You don't belong down there. Come. Onks toi Rost käynyt tuolla ennen? Such places are forbidden, Aloy. I fell in. They are of the metal world. What is that on your face? Nothing. Did you find it down there? No. Give it to me. No. Aloy, such things are dangerous. No! Ne yrittää kai aika niinku ankarasti pitää noi kaikki vanhat tapahtumat ja tiedot salaisina. Well, if you're gonna go sneaking away from home, you'll need to know how to survive in the wild. Come, Aloy. Home now. Nyt alkaa opettelu. Tomorrow, we'll learn to hunt. Voi pojat. Laite reagoi tuohon jousipyssyynkin. Näkeeköhän toi Rost mitään, mitä toi näkee? Muttering to that plaything. Ei varmaan. Descend to the valley now. Follow. Ihme, se kuitenkin antaa ton jutun pysyä sen korvassa, eikä se yritä väkisin viestä, kun se nukkuu tai vastaava. Jos se kerran on niin tärkeetä, että sinne alas ei saa mennä. Mutta kai se sen verran kunnioittaa sitä, kun se haluaa pitää sen. I know. Now, you're still scratched up from that fall you took yesterday. So let's start there. Take this medicine pouch. I'll show you how to fill it. No, press the R1 button to heal yourself. See this plant over here? It's called South Rush. Come, gather its berries in your pouch. Jesus, kattokaa tätä ympäristöä. Aloy, come now. Gather the berries. Juu, selvä. Noin. Good. Now eat the berries. What? They may taste bitter, but they can save your life. Always keep your pouch full of medicinal berries, flowers, and plants. Joo, kyllä. Where are we? Perus survival elementit. Just a part of all mother's embrace. Embrace. The Nora tribe watches these lands and keeps out the most dangerous machines. Usually. Hitto vie. Kyllä ne jätkät Guerrilla Gamesillä ne osaa. Kattokaa, damn. Further down river, we'll find a herd of machines and I will teach you how to hunt. Are they dangerous? All machines are dangerous, Aloy. Their power must be respected. But I will be beside you. Siis tässä niinku justiinsa näkee, miltä peli näyttää, kun se kehittäjätiimi osaa käyttää sitä laitetta niinku hyödykseen. Oikeasti osaa puristaa sitä tehoa irti siitä. Sama kuin Naughty Dog.
machine's coming. Crouch and follow me into the tall grass. Tietämättömille vihollisille näkymättömän. Joo, okei. Okay. Basic stuff. There. Now stay low. Little one. No, Aloy. Such machines are called watchers. You must learn to avoid their gaze. If you are to survive in the wilds, I will show you. Listen close and do as I do. Stay still. Wait for it to pass. Now keep low. Follow me across the trail to that tall grass. Toi symboli tuossa ylhäällä varmaan meinaa, että meidät voidaan nähdä tällä hetkellä. Noin, nyt me ollaan piilossa. Oh, another one. Vähän niinku Skyrimissä. Ei noikaan kyllä mitään pieniä on. Noi näyttää siltä, että ne voi satuttaa sua. The slower you move, the quieter you be. And crouched walking is quieter than upright. Wait for it. That's the last of them. Let's move on. Käyttäytyyköhän noi ihan vaan niinku, ne vaan menee ympärissä niinku eläimet, vai onko niillä joku ihan funktio? Mitä ne niinku, onko niillä joku tarkoitus? You did well. They didn't see or hear you. Now stay close. That herd should be just ahead. No, siellä menee joku. Nathan Drake. Who's that? Ignore him. But why is he up there? He's smiling at us. Deb! Get back where you belong! Deb! Kokenut norasoturi. Ignore him. We are outcasts, and he is of the tribe. Maybe he doesn't like the tribe. Then he is a fool. Tolla on tuttu ääni tolla rostilla. Eihän se nyt vaan Optimus Prime voi olla. Harjupuu. Okei, okay, taas kuva, selvä. Okei, siellä on dinoja? Jo, no joo, dinoja. Koneita. See them? These are called striders. Strider! Ha! Get! Hevosia. Why'd you chase them off? To show you how some machines startle easily if they detect you and run away. They're best approached by stealth. Don't worry. We'll catch up with them further down the valley. You'll see. Eli kuitenkin jotkut koneet on sitten niinku NS-kasvissyöjiä, että ne ei oo heti, että hei, voi syödä ton äijän, vaan ne justiinsa mieluummin lähtee vaan helvetti. Pitikö sun näyttää mulle jotain? Now, I want you to find some rocks that fit the cup of your hand. Why? Do as I say, Aloy, and gather the rocks. I will show you how to use them. Those will do. Follow. Okei. Okay. Paljonko ääntä tuotat? Okei, okay, joo. Okei, okay, toi on kätevä, kyllä. Niin nyt tulee ihan pientä ääntä, mutta varmaan kuulla, jos mä oon jonkun vieressä. Mikäs tässä on? Kivi. Fuck yeah. Aloy, come now. There's the herd. All right. It's time to throw some rocks. But rocks can't hurt machines, right? No, but they can distract them. Draw them into traps. Like that watcher over there. It must be dealt with, or it will warn the herd and send them running before we get in range. Warn them? How? The machines speak to each other, Aloy. Unless they are first silenced. Now you stay here on the ridge. On my signal, throw rocks and draw the watcher over to me. Wait for my signal. Läks nää koneet jonkinlaisessa niinku symbioosissa kaikki, vai voiko ne olla keskenään vihollisia?
Okei, se pitää pitää pohjassa. Minne se Rost meni? Missä sä oot? Siellä, joo. Okei. There. Come girl, it's safe now. Varmaan se on, että puukko just johonkin tiettyyn paikkaan. Katsotaas. Tutki tarkkailija. Metallisirpaleita ja sytytintä. Harvest the kill, Aloy. It's good. Now, gather stalks of Ridgewood from the plants over there. Siitä vähän. Kiitos. I see you've already gathered stalks of Ridgewood. Use the stalks as arrow shafts and metal shards for our heads. Oh, tässä on vähän niinku Far Cry Primalissa. Sä voit valmistaa ne nuolet sun muut kaikki saman tien tässä sun asepyörässä. Tää on hyvä juttu. Okei, 20 nuolta. You'll never run out of arrows if you know how to craft what you need. Let's put those arrows to use. Follow. Pieni jousipyssy. Here. Stay low in the grass and be quiet. It's time to make your first kill, Aloy. The Strider. One of the weaker machines. And even a weak machine can kill a hunter if she's careless. Joo, ei toi näytä siltä, että haluaisin hirveästi sen kanssa tapella. Its hide is thick, but there are spots where it is vulnerable. Like its eye. Guess another. Skannaa. The canister on its back. Is that a weakness? Yes. How did you guess that? The device. It showed me. But that plaything? Stop playing games. Now. No niin, no se joo, Rost ei taida tietää, mihin tuo laite oikeasti pystyy. All right, katsotaas. Tähdätäs tohon kanisteri. Ja sit silmää. Oh my god, what the fuck? Noin, hyvä. Huhu. Melkein kävi huonosti. Roihu. Metallin sirpaleita sytytintä. But you have much to learn. Tomorrow we train again. What was that? That boy. The one running the brave trails. Follow Aloy, quick. Oh no. Gotta save the boy. Saletisti joku vähän isompi hirviö saanut hampaansa siihen. Mut joo, selvästikin noi laukkaajatkin, noi hevoset, niin nekin käy päälle, jos sä uhkaat niitä. Ne ei aina juokse karkuun. Me ammuttiin sen kanisteri. Se kanisteri ei tuntunut kai tekevän... En mä ole ihan varma, että huomasinko, että se olisi tehnyt niinku HP-elämää siihen, vai... Te keksisitte siitä vaan heikomman? No mitä helvettiä sä siellä kiipeilet? Ouch. You will not.
Ah, no niin. Oi helvetti. No niin, no nyt se on näytön paikka. No niin, no katsotaas nyt, mihin tää meidän handsfree Bluetooth headsetti oikein pystyy. Katsotaas fokustila. Korosta jäljet. Okei. Okay. We need to move slowly and quietly so I can sneak past. Katsotaas se. Se hengaa tossa. Sitten se kävelee tosta ohi ja silloin mä menen tonne puskaan. Mene. Can't let them see me. Yes, hyvä. Okei, tuolla on toinen. Okei, se ravaa tossa kohtaa ees taas. Noita tuskin kiinnostais, kun mä tosta hiivin. Niillä on liian kiire syödä ruohoa, vaan niinku nom. Ja sitten se varmaan skannaa tossa. Joo. Ihme, niillä ei ole lämpökameraa tai mitä. Nähän näkis mut saman tien tästä puskasta silloin. Noin, ja sit mennään. Ei, fuck yeah. Mä en tiedä, pystynkö mä sprinttaamaan, kun mä oon kyykyssä. En halunnut ottaa riskiä, että se kuulee mut. Uskaltaankohan mä? Uskaltaisinko mä mennä? Mä varmaan oisin ehkä ehtinyt. Eiku. Hei. Joo. Parempi venaa. Se reitti menee tuolta asti. I need to see their path. Oh no. The Watcher saw me. Oh shit. Oh no. Jep, se oli huono idea. Mä ajattelin kokeilla, että pystynkö mä niinku sprinttaamaan kyykyssä, tietsä, että se tekisi pikkasen enemmän ehkä ääntä, mutta olisi edelleen kyyryssä. Joo, joo, joo. Ymmärrän. Se oli minun moka. No niin, nyt mä vaan menen suoraan tästä. Näin, hyvä. Ja täällä on The Boy. Hey. What? How is this? Nyt pidät pään kiinni ja teet niin kuin mä sanon. Äläkä yritä sprintata kyykyssä, siinä käy huonosti. Piilo. Mulla on Samsungin viimeisin Bluetooth-headsetti. Tää on ihan mielenkiintoinen mekaniikka, että ton niitten niinku alueen, missä, tai ton niitten patrollin pystyy merkkaamaan. Mut mä en usko, että sä voit merkata useampaa eri otusta, joten sun pitää vähän niinku valita, ketä sä haluut seurata. Etenkin jos jossain vaiheessa tulee jotain tosi isoja laumoja vastaan, niin se varmasti on hyödyllistä. Morjes! Pärjäs ihan hyvin, kuolin vaan kerran. Come on, Dad. Oh, Mother, bless that girl. Bless you both.
Boy! Save me. I just wanted... Boy! Seal your lips! They are outcasts, both. And she is motherless. Come now! Back to Mother's heart. Why you hating, bro? That boy should not have spoken to us. It's against tribal law. We'll go home now. Vitu teidän heimolaista ja saatanan äiti jumalista. Come on. No mitä helvettiä? No! Stay away, no mother. Okei. Muistakaa. Sininen viiva vasemman silmän päällä. Katotaas. Välähdyspisteet tarjoavat emotionaalisen valinnan hetkiä. Se, miten Aloy ilmentää persoonallisuuttaan, riippuu sinusta. Oh, fuck. Tässä vaiheessa selvästikin, niinku... Vitut! Aloy. Niin ehkä se olisi pitänyt vaan pistää pudottamaan se kivi. Kusipää! Tullaan jo äitiä. Heitetään sitä kivellä päähän. Terveisin vitun pentu. Here. Hold still. I'll get it. Why? Why am I an outcast? Aloy, this is not the time. Who was my mother? Aloy, I've told you before, that's not for us to know. You were just a newborn when the matriarchs brought you to me. So the matriarchs, they know? It's not so simple. But they know. Aloy, we are outcasts. So how do I make them tell me? The matriarchs? There is a way, perhaps. So tell me. Kaulasta kiinni ja nyrkkiä naamaa. It would take years of training. I don't care. How do I do it? Tell me. The proving. The tribe's rite of passage held every year. Those who pass become braves. But to the one who wins, the matriarchs grant a boon. A boon? Boom. Yes, whatever the winner wants. Then I'll do it. Et varmaan ton ikäisenä vielä. Mutta joskus. I'll win the proving. I see. We'd best get started then. Okay, Rost on äijä. Rost on hyvä tyyppi. And it'll take years. Start training. Yes. Follow. Saman tien. Koht tulee nälkeä, sit mennäänkin kotiin ja otetaan päikkärit. Oi saakeli. Escape. Oh shit. Hyvä lukee kokeisiin tolleen, mä oon makaat selälläsi. Nyt ne nuolet osuu, vielä kun niihin saisi jotain niinku, tietsä, niinku voimaa.
Oho. Okei, nyt niissä duolissakin on voimaa. Nätti. Rusti ees ehjänä. Damn. Aloin on oppinut hyvin siinä tapauksessa. Rustikin jää jo jälkeen. Tietenkin ikä varmasti painaa. Rost? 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 Where is he? 2 days before the proving and he goes off without me? He wouldn't do that. All right, no nyt se, nyt tää peli varmaan niinku vasta kunnolla alkaa, ja kuinka kohan hiton kauan mä oon kuvannut jo. 48 minuuttia. Toi oli hiton hyvä intro. Todella hyvä intro. Siis tosi hyvin tekee selväksi, että mistä on kyse. Onks tää vielä se pikkunen jousipyssy, mikä... Okei, niin nää elää tottakai, nää elää vieläkin hylkiöinä. Käsi voi irrottaa kodeiden panssareita painamalla R1. Kokeile sitä harjoitusnukkeihin. Voit myös kaataa pienempiä koneita painamalla R2. Okei. Okay. Elikkä periaatteessa niinku R1 light attack irrottaa noita panssareita. Katsotaan taas, voiko tällä R1:llä ihan kaataa näitä. Ei nähtävästi. Mutta sitten kun otetaan R2. Skadam! Koko paska lakoaa siihen. All right. Eli R1 ja R2 automaattisesti käyttää mun keihästä. Jousipyssyä käytetään sitten L2:lla. L1 oli asepyörä. Noni, okei, okay, joo, makes sense. Mikäs tämä on? Nuotio. Aa, sä niinku seivaat nuotioilla. Okei, okay, cool. Mä tykkään peleistä, missä sä voit olla niinku nuotion äärellä. Siinä on vaan se joku fiilis, tietsä. Tempas taas nuoli tohon. Yeah, mä oon pro. Nää tästä messi. Ja let's go. He said we go hunting this morning. Why isn't he here? Where's he gone to? Toivottavasti Rostista ei ole tullut niin seniili vielä, että... En minä tiedä! Tuli riihen juuri. Kaikki vaan mukaan, mikä löytyy. Vähän niinku Far Cry Primalissa. Ei, siellä se on. He's just standing there. What's going on with him? Okei, mitäs tässä kiivetään? Okei, tommoset keltaiset jutut nähtävästi kallion seinämissä. Aloy, you're here. Did you want to be alone? No. We must speak. I've been thinking about your training, Aloy. You've learned to hunt, learned to survive. But I fear there's a lesson I failed to teach you. Would you learn it now? Of course. I'll always learn what you have to teach. There has been some trouble recently. It affords an opportunity to learn this lesson, but it will be dangerous. You must come prepared, or you will die. Descend into the embrace and hunt until you've gathered the parts for fire arrows. Fire arrows?
What kind of trouble are we talking about? Once you have the parts, you will meet me there, at the gate beyond the village of Mother's Heart. The North Gate? At the edge of the Embrace? Yes. Now be on your way. Is something else bothering you? No. I'm fine. Are you worrying about what happens after the proving? What happens is clear. You will be accepted as one of the tribe, and I will still be an outcast. To be shunned. Rost, even if the tribe accepts me, I won't... There is much to do, Aloy. We will discuss this later. Eiks Rost muka voi tulla takas heimoon? Okay. Sehän oli hylkiö omasta tahdosta, eikö sillä voisi olla matalampi kynnys päästä takas? Olisi siinä mun mielestä ainakin järke. I'll go gather the parts, but I'm also gonna pay Karst a visit. Aloy, that man breaks the law every time he speaks to you. And I'm glad he does. I want to buy a tripcaster, and no other trader will sell to outcasts. Stock it with ammunition, then. You'll find use for that weapon tonight. That sounds ominous. All right, see you at the North Gate. Menacing. Eli me haetaan ensin tulinuoleen osia, jonka jälkeen me tavataan Rost siellä jossakin ja käydään tekemässä jotain. Ja mä veikkaan, että sillä on jotain tekemistä jonkun ison otuksen kanssa. Jos kerran ansaheitin on semmonen, mikä tulee hyötykäyttöön, hyödyksi. Okei, mitäs täällä on? Kartta. Jesus, holy fucking shit! Okei. Mhm. Selvä. Joo. 100% run here I come. Okei. Puhukaa sitäkään ansaitsemasta kauppaa. Valmista tulinuolia. Kerää roihua laukkaajilta, kerää metallin sirpaleita koneet. Elikkä mun pitää mennä ihan listimään noita. Okei, mulla on niin paljon shittia tässä mun ruudulla tällä hetkellä. Katsotaas nyt, noi on meidän objektiivimarkkerit, siis metsästä roihua sirpaleita, puhu Karstilla käy, ne on siis tuolla päin kaikki. Eli meillä on aika pitkä matka sinne. No, lähetään menee. Mä saan tosi kovia Tomb Raider-viboja tästä tällä hetkellä. Nuotio tuossa, checkpointit sun muut. The Embrace. My whole life I've never gone beyond this valley. That'll change after the proving. 2 days. 2 days until I get answers. 2 days and I'll know who she was. And why I was cast out at birth. As if there could be an excuse for that. All right. Time to gather the parts for some fire arrows. I should find a herd. Tosi mä en koskaan tykkää siitä, kun niinku hahmo puhuu itekseen. Ja mä niinku, siis se on vaan hölmöä. Mä ymmärrän, jos se niinku ajattelee, mutta yleensä silloin, jos joku ajattelee, niin siihen voidaan laittaa se sellainen niinku selvä joku efekti, että minä ajattelen nyt, enkä vaan puhu itselleni. Moro, sä oot varmaan vihollinen. I'm not allowed to talk to her. Mother's heart. Two more days, then I'll know what it's like in there. It's so many people crammed into one place. I guess no one ever gets lonely in there. Toi vartija tossa just oli niinku, että mä en saa puhua tolle. Voi pojat, mä niin haluisin puhua sille, mutta mä en saa. Minähän suuntaan mä haluisin mennä? Saakohan noi objektiivi jutut tosta vasemmalta niinku tehtävä reititys, etappireitys, hoodie. Hetkinen nyt, visuaalis grafiikkatila. Aa, no niin, täältähän näitä saa. Katsotaas. Keskittymisen, dynaaminen. Kaikki on niinku dynaamisena. Meinaatko se, että se niitten pitäisi hävitä sit itekseen vai?
Okei, nyt ne hävisi. Hyvä. Mä varmaan otan noin kyllä jossain vaiheessa pois päältä noi markkerit keskellä ruutua, mutta antaa niitä nyt olla ihan vaan, että ei eksytä liikaa. Mitäs täällä on? Villituhkalääke. Fuck yeah. Niitä on siis erilaisia, ne, ja ne nostaa sitä niinku... Nähtävästi sulla niinku ei ole hiilikertoja, vaan sulla on sun lääkepussissa prosentteja. Että sulla on vielä 20% hiiliä jäljellä, että sä voit niinku parannella itseäsi sillä. Ja eri lääkkeet antaa eri määriä sitä prosenttia. Taas nuotio. Onneksi tuo pikatallennus on oikeasti pikatallennus. Niin ja noin nuotiot, niin kuin siinä sanottiin, niin se niin kuin kai paljastaa, että millä alueella mitäkin löytyy ja kaikkein hyödyllistä. Mikä toi huutomerkki on? What have we got, Johnny? Äidin sydän. Jopa ympäristön suomeksi. Okei, no tossa niitä laukkaajia on. Olisiko se sitten ihan vaan, että... Please, I need your help. I'm ready. Gotta be. Toi silmä taitaa olla... Oho. Mikä on Dotke-nappi? Se ei ole varmaan ole tämä, koska mä hypin kuin jänis. Ympyrä. All right. Jes, hyvä. Joku tarvii apua, se on täällä. Aa, moro. Hevoset jätti sut rauhaa. You want to talk to an outcast? I'm desperate for help. Whatever the consequences. What's the problem then? Trouble with your leg? Forget about me. It's my daughter Arana. She's in danger. She went after a scrapper near mother's cradle and I fear for her life. Romuttaja. I can't even stand up. Let alone go after her. Will you help me find her? I'll do what I can to help your daughter. Make sure she's all right. I'm begging you. Selvä. Fuck, nyt mä otin sitä sidequestin. Voi ku... Voi. Katsotaas tehtävät. Pää. Hetkinen, pystytäänkö me... tekemään niitä tulinuolia jo? Ei, me tarvitaan enemmän... enemmän osia. No se metsästys olisi voinut ehkä mennä pikkasen paremmin. Niin paras nää varmaan kerätä. En mä usko, että mulla on, vai onkohan mulla mitään niinku... Niinku tietsä, kantokyky. Okei, joo, nyt voi olla vaan tietyn verran. Varmaan alkaa herjaamaan sitten, jos sitä on liikaa. Okei, tuolla menee tommonen, mikä se nyt oli? Etsijä, tutkija, ilmoittaja, palohälytin, miksikä niitä sanottiin. Tarkkailija. On täällä nähtävästi kuitenkin, joo, tossa on noita lintuja. Noi on ihan niinku oikeita eläimiä. Okei, katsotaas nytte. Mitäs tässä on käynyt? Okei, käy, kiitos. Ei täällä on mitään. Ai, mitä hittoa? No niin, hyvä. Okei, tuolla on tarkkailija. Joo, se tekee todella hyvää lämää, jos vetää se tuohon. Noin.
Oh, nice, nice. Oh. Hips. Mennäänkö henkilökohtaisuuksiin sitten? Hei, hitto vie. Hitto, tämähän on siistiä. No, tuntuu, että noissa vihollisissa on niinku painoa. Ne tulee vittu kohti, varo, tai käy huonosti. Intensiivistä. Mulla on vaan 5 nuolta jäljellä. Katsotaas, mitä voidaan asialle tehdä. Luutataan nää eka. Mistä toi ääni tulee? Onks se vaan musaa? Varmaan. Joo. Noni hevone. No tuolla on yksi koneenraato vielä. Otetaan se. Noin. Hetki menee tottuu näihin kontrolleihin. Juman kautta Eila hyppii korkealle. Kattokaa. Boing. Okei, voiko sit vielä tehdä? Ei, mä tarvin sytytintä vielä. Noin. Okei, mä tarvin vain yhden metallisirpaleen, niin mä teen niinku 5 nuolta. Hyvä, että se antaa sun tehdä enemmän niinku... Että tarvi yhtä sirpaletta per nuoli, you know? Että tässä mä kai teen 10 nuolta, niin mä tarvin 10 nuoleen 5 metallisirpaletta. Hyvä systeemi. Lainattu suoraan Far Cry Primalista, mutta hei, se on toimiva systeemi. Ei voi syyttää. Okei. Mitenkäs mä tästä? Voisinko mä erotella ehkä yhden noista? Fuck, nyt ne kaikki kiinnostu sit. Just stay out of their way for now. Et sä nyt tänne tuu, hei. Moi. Okei. Ylös. Yes. Okei, ne ei varmaan tänne pääse. Ne vaan lähti pois. Joo, mä en usko, että se on hirveän fiksu alkaa niitä kaikkia yhtä aikaa ampuma. Pitää varmaan koettaa niinku erotella ne toisistaan jotenkin. Ainakaan meillä ei vielä ole kalustoa sellaiseen. Mutta tonne se lauma juos, joten... Mitenköhän tästä pääsee niinku... No, pääsee tolleenkin alas. Ne vois potata mut näinkin kaukaa. Oi hitto, se kaatus, hyvä. Noin, se uppos siihen. Yes, hyvä. Oi! Ouch. Osu kuitenkin. Sytytintä. Mistäs mä sellaista? Roihu. Se oli roihua, mitä siitä tarvii. Nää voi nähdä sut aika kaukaa, nää eläimet. Toi on siistiä. Sun pitää oikeesti vähän niinku varoa. Ups. Kaas uudestaan. Vielä kerran, okei? Okay. Ei antaa tulla. Noin. Mahtavaa. Noin. Nyt on 10 tulinuolta. Ja nyt kun mulla on ne nuolet, mä menen vielä puhumaan sille kauppiaalle. Hei, kato! Joo, toi on vastuullista. Koko metsä syttyy palamaan kohta. Ja sun tuolla asti. Niin kai sitten. Onko tässä minkäänlaista niinku, no tuskin ajoneuvosysteemiä, mutta jos tyyli noilla eläimillä pystyy, tai koneilla pystyy ratsastamaan tai jotain.
would be pretty cool. Pumba. Jo selvästikään nämä hevoset nyt ei olekaan niinku ihan mikään rauhallisin lajike. Kyllä ne käy päälle, jos ne vaan näkee. Better watch out. Mikä tossa? Hevonen! Muuten se, mitä mä sanoin sit liikkumisesta aikaisemmin, se ei oo mikään ongelma enää. Tää on ihan fine. Ei tässä ole mitään vialla. Okei, mitä jos mä ammun niinku ihan normieläimen? Mitä siitä saa? Katsotaas. Tutki kalkkuna. Runsasta lihaa ja luista lihaa. Vähän ribsei vähän. Pistä vähän barbecue sauce. Kuinka kohan tottuneita ihmisiä nää niinku villieläimet on? Moro! Haluuks heittää läppää? Haluuks jutella? I can't hear anything. Nope, not a thing. Onks tää nyt ihan oikea paikka minne mennä? Joo on. Niin se kuitenkin asuu... Jos mä niinku ymmärsin oikein, mistä niinku Rost puhuu, niin siis tämä alue, missä me tällä hetkellä ollaan, on... Joo, mikä tää äidin syli, niin tää on just tämmönen niinku rauhallinen alue, missä nämä tyypit elää suhteellisen rauhassa tai vastaavaa. Ja sitten se, että jos täältä lähtee pois, niin se on sitten tää the grand big world, joka on täynnä vaaroja ja kaikenlaista pahaa. Minne ei ikinä saa mennä. You never go outside the walls. Unless you're Survey Corp. No one else around. Looks safe to meet. My guess is he'll be waiting for me. Kaikki on vaan hävinnyt. Looks nervous. Ahistaako sua joku? Ahistaako sua, jos mä tuhon sun juttus? Mitähä? Niin. What is the matter? Well, well, well. An outcast on my doorstep. All mother protect me. Surprised you saw me the way you keep looking every other direction to make sure no one's watching. Careful there, or you'll sprain your neck. It's always a pain in the neck when you show up, girl, one way or another. Kiva kuulla. Is there a reason why you're acting so cranky today? Once you run the proving and get made a brave, you'll deal with traitors in Mother's Heart. Maybe I don't like losing customers. Traitors who don't break the law and deal with outcasts, you mean? That's right. Our days of crime will be behind us, so long as you keep quiet. Niin kukaan muu ei tiedä, että toi myy tälle tavaraa. Olisi tosi ikävä, jos toinen nyt yhtäkkiä ilmestyisi joku heimon jäsen, vaan mitä vittua sä Karst teet? En mitään. Käy kauppaa. Huolestuttaako, että ilmi annan sinut? Going to tell someone that you trade with outcasts? I don't think you're the kind who talks, but you never know. You can stop worrying. The secret's safe with me. Yeah, that's what I figured. But I don't mind hearing it. Siis niin kauan kuin se kaupankäynti on ollut reilua näiden välillä, niin minkä ihmeen takia? Siis kyllähän näitä voisi varmaan kavereiksi sanoa. Miksi riskeerata käymällä kauppaa hylkyiden kanssa? Why do you take the risk? Trading with outcasts? Every time you ask. If a big, meaningful talk is what you're after, move along. It's because you used to be one, isn't it? Yeah. Got caught poking around one of the metal ruins out beyond the Embrace. Matriarch said I was tainted and gave me 5 years. What did you see in the ruins? Nothing I can make sense of. After my shunning, I tried living back in Mother's Heart, but
Everyone I knew had moved on, and there were so many people everywhere I turned. I like it better out here. Niin se tottu siihen elämään, niin kuin ulkopuolella. The only person I've ever told about our trades is Rost. Yeah, well, not like he can turn me in, even if he wanted to. Law and duty sort of a man, that Rost. I don't know how you stand it. You really don't know why he was cast out? I've told you no. I don't think anyone knows what he did, but it must have been serious because his term is for life. Se yksi nainen sanoi, että se oli vapaaehtoinen. Last time I visited, you had a tripcaster available for trade. Still got it? I do. But you'd need to bring me a scrapper lens. What can I say? Special weapons don't come cheap. Oh, I can pay. Took down a scrapper not long ago. Stripped out the lens in perfect condition. I'll be the judge of that. Show me. Okay. Tripcaster, eli aseet. Ansaheitin. Yksi romuttaja linssi, ja nähtävästi mulla on siis yksi semmoinen, koska syyt. Uusi ase ansaitin epätavallinen. Näyttäisi olla aika paljon aseita tässä. Menkö se tuonne? Toista elokuva. No tää on just tää ase, mitä ne näytti siinä yhdessä trailerissa. Se vetää tommosia naruja pitkin kenttää. Tai sä voit myöskin ampua sen narun kiinni viholliseen. Cool. Tai sit se on joku muu. En mä tiedä. Ajattelen liikaa. Tripcaster. Practice how to use it someplace else, all right? My life's exciting enough without a bunch of shock wire booby traps to trip over. Niin, okei. Okay. Tätä sä et kiinnitä viholliseen, vaan sä pistät viholliset juoksemaan siihen, niin kuin siinä videossa just näytettiin. Will you be around later, in case I want to make another trade? I'll be here. Same as usual, bring me the parts you harvest from any machines you hunt. The better the parts, the more shards I'll pay. Be sure to take a close look at my inventory, though. Who knows? Maybe I've got something that could give you an edge in the proving. Onks ton jätkän alahuuli jotenkin ihan vitu jäykkä vai mihin? I guess that concludes our business. All right. Good luck in the proving. Blessing of all mother and all that. I've got what I need. Time to meet Rost at the North Gate. All right, all right. No hei, valitettavasti me nyt ei tässä videossa nähdä, että mitä Rost tarkalleen haluaisi meidän tekevän. Koska videolla on jo mittaa jonkin verran, mutta pakko sanoa, ensivaikutelmat on uskomattomat. Mä tarkoituksella jätin kattomatta, porukkahan on saanut tämän pelin tosi aikaisin, ja siitä on tullut tosi paljon gameplaytä ja kaikenlaista, niin mä ihan tarkoituksella jätin kattomatta mitään. Mä halusin pitää mahdollisimman paljon tämän pelin mekaniikoista täysin salassa. Niin mä oon vaan, muistaakseni vaan nähnyt sen, mitä E3 aikanaan näytettiin. Mut hitto vie, tää on tosi lupaava. Toi taistelu tuntui tosi hyvältä, tän grafiikka on älyttömän nätti. Ja toi tarina kieltämättä jo nyt sai mun mielenkiinnon. Hei, sanokaa mitä mieltä te olitte, jos jaksoitte katsoa loppuun asti. Ja me nähdään toisenlaisten videoiden parissa sitten jatkossa. Kiitos paljon ja morjes!